Spooki tässä, terve. Eli miten laitetaan OpenTX-ohjelmalla siivekkeet toimimaan jarruina? Radiona käytetään Taranista ja mallikoneena meillä on tällainen MX2 EPP-kone. Lennokissa on Raiskain neljäkanavainen telemetriavastari. Ja kanavassa 3 meillä on nyt nopeuden säädin ja kanavassa 1 on toinen siiveke ja kanavassa 4 sitten toinen. Aloitetaan tekemällä radioon kokonaan uusi mallimuisti. Welcome to OpenTX. Flaps up, gear down, engine on. Elikkä lyhyt menupainallus, päästään mallivalikkoon. Valitaan sieltä vapaa paikka ja enteriä pitkään, luodaan uusi malli. Sitten page-painikkeella päästään mallin asetusvalikkoon. Ja nyt ihan ensimmäisenä pitää muuttaa tuon sisäisen lähettimen toimintaa siten, että laitetaan sinne moodiksi D8, eli näille vanhemman mallin Raiskain vastareille. Noin. Sitten mennään katsomaan mikserit, eli page-painikkeella. Täällä meillä on oletus, eli ihan vakio, kanavajärjestys, kanavalla 1 sivari, 2 korkkari, 3 kaasu ja 4 aileroni. Eli kanavalle 1 me halutaan nyt myös aileronin toiminta. Painetaan pitkää enteri ja edit. Valitaan lähteeksi eli sourceksi aileroni. Ja exitillä päästään takaisin mikserivalikkoon. Eli nyt siellä on kanavalla 1 ja 4 aileroni. Sitten mitä haluaisin tässä vaiheessa tehdä, niin koska minulla on potkuri kiinni koneessa, jotta ei synny vahinkoa, niin käydään laittamassa throttle-kutin. Eli peitsillä mennään tonne Custom Functions, enterillä muokataan ja otetaan tänne kytkimeksi tämä takana oleva kaksiasentoinen kytkin SF. Liksautetaan se päälle ja laitetaan siihen toiminnoksi, että safety kanavalle 3, jossa meillä on nopeuden säädin ja arvoksi -100, eli kaasutikku kokonaan alas. Ja sitten vielä pistetään toiminto päälle, eli ruksin ruutuun. Eli nyt meillä on SF-kytkimessä throttle-kutti. Palataan takaisin sinne mikserivalikkoon, eli pitkään page-painiketta päästään menuissa takaisinpäin. Ja kytketään koneeseen virrat päälle. Noin. Sitten ihan ensimmäiseksi katsotaan, että throttle-kutti todella toimii. Eli kytkin päällä ja pikkasen kaasua. Ei tapahdu mitään, eli toimii. Sitten aileronit pitäisi nyt liikkua. Kyllä. Ottaa tuonne koneeseen kiinni, liikutetaan se vähän. Sattu vielä käymään säkää, että liikkuvat oikein päin, eli ei servoreverse ei tarvitse käydä laittamassa. Sitten jos me haluttaisiin vaikka, että tästä kolmiasentoista kytkimestä SC toimii aileronit jarruina. Täytyy meidän asettaa kanavalle 1 ja 4 sitten uudet miksaukset. Joten otetaan tuosta kanavalle 1. Eli enteri, valitaan se. Kopioidaan tuohon alapuolelle miinuspainikkeella. Ja kuitataan enterillä. Eli nyt meillä on
kaksi kertaa aileroni kanavalle yksi, ja plus on tarkoittaa yhtä kuin, että tämä miksaus lisätään kaikkiin muihin edellä oleviin miksauksiin tällä kanavalla. Eli nyt tällä hetkellä meillä on 200-prosenttiset liikkeet kanavalle yksi. Eli jos nyt käännetään aileronia, niin toinen lappu toimii tuplasti nopeammin kuin toinen lappu. Eli saavuttaa ääripäänsä jo puolessa välissä tikun liikettä. Muokataan tätä, eli pitkää enteri ja edit. Ja sourceksi valitaan tämä kytkin. Eli muokataan sourcea ja naksautetaan kytkintä. Ja kuitataan enterillä. Liikealue me halutaan, että se on täydet 100. Toivottavasti se on nyt oikein päin. Se voi olla joko 100 tai miinus 100, jos se tarvii kääntää peilikuvaksi. Tai sitten servovalikosta käydä laittaa reverse päälle. Kummin haluaa, kumpikin käy. Nyt jos me naksautetaan tätä kytkin ales. Ahaa, huomataan, että meillä on kanavassa yksi näköjään vasen siiveke. Eli nyt laippa meni alas ja keskiasennossa. Eli kytkimen keskiasennossa se on keskellä ja yläasennossa nousee ylös. Eli viedään tuo kytkin ales ja nythän me haluttaisiin tietysti, että siiveke olisi neutraaliasennossa, jolloin me lähdetään täältä nyt säätämään tuota offsettia. Ja laitetaan siihen miinus 100. Eli kanavan miksauksen painoarvo kanavalla on 100. Ja me haluamme, että toi liikealue muuttuu nyt siitä 100 ylös tai miinus 100 ales tuon kytkimen asennosta, niin lähtökohtaisesti siihen, että se miinus 100 on tässä keskiasennossa. Eli nyt kun käännetään kytkintä ylös, yksi pykälä nousee lappu ylöspäin ja se veikin jo sitten kaikki liikkeet servosta, eli tuonne ihan ylös ei jäänyt yhtään servoreserviä. Eli meidän tarvii siihen tehdä joko käyrä, eli tähän voidaan käydä tuota kurvevalikosta laittamassa oma custom käyrä, jotta saadaan haluttu prosentuaalinen määrä liikettä tuohon lappuun tuosta kytkimestä. Mutta ilman sitä käyrääkin voidaan käyttää suoraan tätä differentiaalia. Ja jos me nyt laitetaan vaikka 50, niin nyt kun me naksautetaan kytkin puoleen väliin, se on 50% koko liikkeestä ja ihan ylös 100%. Ja nyt kun se on 100% ihan ylhäällä, niin jos liikutetaan tikkua vasemmalle, niin siellä ei ole yhtään varaa aileronilla enää nousta yhtään ylöspäin. Eli silloin servon liikkeet on ihan täydet. Jotta meille jäisi siihen vähän reserviä, naksautetaan tuo kytkin nyt ihan alas, niin laitetaan differentiaaliin 75 ja katsotaan, eli kytkin puolessa välissä, siellä on vielä liikettä ylöspäin ja aivan ylhäällä, niin siellä on vielä se 25% varuiksi. Kytkin alhaalla, siiveke neutraaliasennossa, kytkin keskellä. Siellä on se 37,5 noin suurin piirtein ja sitten kytkin aivan ylhäällä saadaan se 75. Ja sitten sama tuolle toiselle siivekkeelle, eli täältä voidaan lähteä pois. Exittiä, mennään tuohon kanavalle 4, enterillä valitaan, miinuksella kopioidaan uusi rivi, kuitataan enterillä. Pitkään enteriä, editoidaan,
Vaihdetaan tänne myös sourceksi tuo kytkin. Ja nyt koska meillä on tuo toinen servo ilmeisestikin peilikuvana tuossa koneessa asennettuna, nähden siihen toiseen servoon, niin tänne pitää ensinnäkin käydä kääntämässä tuo toimintasuunta. Eli veikti juurikin päinvastaiseksi. -100. Offsetti, eli me siirretään sitä toiminnan keskipistettä samalla tavalla kuin äskeisessäkin. Eli mitenkä sitä nyt toimii. Nyt jos laitetaan kytkin ales kokonaan, niin toinen siivikä menee siihen neutraalipositioon, niin kuin haluttiinkin, mutta toinen menee nyt sitten sen 100 alas. Keskellä 0 ja 100 ylös. Eli pannaan kytkin alas ja säädetään tuota offsettia samalla tavalla kuin toisessakin. Eli me halutaan sen liikkeen alkavan tuosta neutraalipositiosta. Eli nyt siellä on -100 ja siiveke on keskellä. Ja nyt jos liikuttaa kytkintä keskelle, siiveke saavuttaa taas ääripäänsä, jotenka siellä ei ole yhtään varoja liikuttaa aileronia. Joten tehdään tähän sama homma, eli laitetaan tuosta vähän differentiaalia. Laitetaan saman verran kuin toisessakin. Eli niin joo, tosiaan kun se on peilikuvana, niin se pitää laittaa -75. Näin. Ja nyt jos laitetaan kytkin ales, molemmat siivekkeet on neutraalipositiossa. Kytkin keskelle, saadaan pikkasen liikettä sinne, laput liikkuu vielä. Ja sitten kytkin aivan ylös, jolloin siivekkeetkin nousee ylös. Ja siellä on vähän vielä varoja sitten liikuttaa niitä tikulla ylöspäin. Sitten tietysti nämä miksaukset kannattaa varmasti nimetä, jotta täältä oikealta tänne tulee se annettu nimi. Selviää sitten, että mitä varten mikäkin miksaus on. Eli tuonne voisi vaikka ensimmäiselle riville laittaa aileron left ja toiselle riville kirjoittaa sitten break left. Ja sama sitten täällä aileron right ja break right esimerkiksi. Että näin.